Järvikangas pallossa. Juho Sorri antaa paineen. Ja nyt myöskin palloristossa Ols onnistuu Kivioja Wikstedille ja vielä jaksaa. Wiksted levittää Juho Sorria, joka laittaa pallon maalin kattoon siinä tämän ottelun ja tämän illan avausmaali. Juho Sorri, kauden 16 häkkyrä ja Olssin paras maalintekijä jatkaa kyllä tehokkaana sen jälkeen, kun joukkueeseen on liittynyt. Kyllä, Sorrin laukaus on kyllä todella vaarallinen ja taas aika kivasti rimaalle paino. Vaikka Nurmalla useampi kaverikin siihen palvelle peittoon lähti hakemaan. Turnberg loistavasti pujottelee ja jälleen mutka on edessä. Nyt voisi sanoa, että siihen tuli Turnbergille pieni mutka matkaan. Näin tulee Kauppila ja komea maali. Lammimäki ohjaa pelin tasoihin 1-1. Ensin toisessa päässä loistu tontti ja sitten kun ei maistu, niin kaveri tekee, niinhän se menee. Martti Lammimäki, kolmas maali tälle kaudelle. Nyt on hieman tilaa ja maalin eteen. Petri Niemelä yrittää ilmasta ohjata. Mutka liimaa pallon. Vasemmanlainen kautta Määttä loistavasti keskelle ja peli on 2-1 Jymylle. Lammimäki, toinen maali tähän iltaan ja olipa kyllä komeasti pelattu kuvi. Oli hieno suora hyökkäys ja Lammimäki peruutti hyvin tyhjään tilan taskuun. Minuuttia 10 sekuntia luisti seuraa ylivoimaan jäljellä. Ruonakangas käyttää Alatorvisella. Olssi ylioma selkeästi hakee tämmöistä sovittua kuviota. Ruorakangas tasoittaa ottelun. Kyllä se lähtee terävästi se laukaus jälleen kerran Riku Ruonakankaalta. Ja se on hänelle nyt kauden toinen maali. Ja eikä siinä mutkalla ole juuri mitään palaa. Ei muuta kuin takaisin Fila. Joona Kukko tulee kuitenkin taustalta puolustamaan. Hakala. Kala pelaa kuitenkin näppärästi Arttu Kukko ja sitten Kivioja 3-2. Nyt puolestaan Jymylle sattuu omassa päässä paha pallollinen virhe ja nyt Tuukka Kivioja siirtää isänät jälleen johtoon. Tuossa jokin aika sitten vaihtunut Antti Wikstedinen siihen maalin eteen. Palomäelle pelataan ja nyt kyllä taitaa kyllä. Se on Olli Wiksted, joka siinä rikkoo ja rankkari. Saadaan pelata Palomäen mailan siinä pois. Vai löikö mailaa sille? Tuleeko muuten nyt Iiro Rantaniemi torjumaan? Kyllä vain. Hämäläinen vastaan Rantaniemi. Hieman tuollaista Petteri Kärjäsmäistä ratkaisua yrittää Hämäläinen, mutta Rantaniemi. Wikstedt, Viander, hyvä kääntö Wikstedille, joka levittää, Holappa ja Sorri laukoo komeasti illan neljännen tehopisteensä Ols kauden maalin karkumatkalle. Nyt oli kyllä komea kääntö ja oikeastaan se lähti tuolta aivan oman maalin takaa, nopea kääntö Vianderilta Wikstedille. Kyllä näitä on aika uupunut tähän mennessä peliin. Mut hienosti muutamalla pitkällä syötöllä sahattiin ja Sorri tekee siitä, mistä miehelle maksetaan. Maksetaanko tästä? Jymy jatkaa vaparilla. Nyt on all-in. Järvikangas. Alaspäin Lillas. Lillas laukoo terävä. Hyvä laukaus ja pallo maaliin. No niin. Mika Honkaniemi kauden neljäs maali ja Jymy on maalin päässä. Kyllä. Epäilinkin, että Jymy varmasti mitään hakee tässä, niin paljon pyritään laukomaan heti, kun saadaan valaa, kun sulinjaa auki ja sitten irtopalloille miehiä.